Nää on liimaa tosissaan. Täällä on jotain paikkoja vähän rumasti tehty. Nää on pahimmat nää kyljet. Et siellä on molemmin puolin. Tääkin on jännä, että tää on ehjä tää alaosa tänne. Sitten on tehty 90 kulmapelti tonne. Ja täältä kun katsoo pyöräkotelon puolelta, no paskanenhan se on, mutta se on niinku ehjä sieltä. Et siinä on pieniä reikiä ja tehty helvetin rumasti. Originaali varapyörätelinen löytyy tähän, mutta se on niin ruma, että en oo viittinyt pitää kiinni. Lattiapaikkoja näitä on. No, mattojen allehan näitä saa piiloon, mutta ne on nyt sentään umpisaumalla joku hitsannut, että mittaristot toimii, valot, pyyhkijät kaikki, siis tosissaan justiin leemattu, kaikki toimii, ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Moottori on laitettu uudet männänrenkaat ja ohjurinkumit kaikki ja siellä ei laakereissa ollut mitään vikaa ja ihan täysin vakio vehje, että puhaltimen moottori on jostain, ehkä varmaan HJ:sta tai jostain ja ei ole etuvastusta ja se on ihan teknisesti tikissä oleva peli. Ihan uudet lasiset ajovalot ja vakio vehje niinku tekniikan puolelta. Että. Ja tää on runkohitsaamaton ja se on hiekkapuhallettu kori ja runko on ihan helvetin hyvä tässä autossa, että se on hitsaamaton ja siisti ja vaihelaatikot on helvetin hyvät. Mulla ei ikinä ollut PJ:ssä näin hyviä laatikoita, että ne on ihan äänettömät. Ihmettelin tossa itekin, että näissä on varmaan jotain vikaa, koska ne ei huuda ollenkaan. Hakekaa joku halvalla pois tästä kesäauto, millä tulisi enemmän ajettua, että itellä tää seisoo autotallissa vaan.